Nyt tulee räkki. Mikä tuo on? Tuoli. Tuoli. Mikäs tuo on? Kannu. Niin, kannu. Teekannu. Mikäs se on? Ruoka. Niin ruokaa tehdään, mutta mikä se on? Kannu. Pannu. Entäs tuo? Kannu. Mikä tuo on? Kilu. Entäs tuo? Mitä? Kukka. Hienosti. Mikäs tuo on? Epä. Leipä. Entäs tuo? Kakku. Kakku. Tuo? Papa. Banaani. Entäs tuo? Mikä tuo on? Kekke. Keksi. Niin on. Mikäs tuo on? Titi. Niin, pikku lintu on siellä. Mikäs tuo on? Epä. No niin on. Entäs mikäs tuo on? Niin, muu sanoo. Se on pikku varikka. Mites tuo sanoo? Keku. Kukko kiekuu. Keku. Mikäs tuo on? Ova. No niin on. Entäs tuo? Bubu. Entä tuo? Rekka. Traktori. Mitenkäs tuo sanoo? Ai. Niin, se on kissa. Kissa sanoo, miten sanoo? Ai. Mikäs tuo on? Kirja. Kirja. Niin on. Mikäs tuo on? Keku. Niin, kiikutaan siitä. Mikäs tuo on? Bubu. Se on polkupyörä. Mitäs tuossa on? Kunna. Kyniä. Niin on. Mutta mikäs tuo on? Aja. Niin, kala on se. Entäs tuo? Vene. Vene. Hieno vene. Mut mikäs tuo? Kakku. Kakkumuotti. Entäs tuo? Pallo. Pallo. Entäs tuo? Rappu. Rapu. Entäs tuo? Muna. Juna on se. Mikäs junassa on kyydissä? Muna. Junan kyydissä. Kuka on junan kyydissä tuolla? Nanne. Nallehan siellä on. Mut mikäs tuo on? Pekka. Kirahvi. Topi tietää. Ja mikä tuo? Auto. Auto. Niin on. Miten auto sanoo? Au. Brum, brum. Joo. Mikäs tuo?